Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선호해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해. 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남 스타일. Hey, hello. Hi there, how are we doing? Yeah, fine. Good. How are you doing? We're doing very well. We're here for the races. Yes. Good. So, 2 tickets. 30 euros. 30? 30. Yep. They will guide you for parking places. Okay, and can we park down where you can see the races from the car? No, you have to walk there. Yeah. Yeah. Okay, sounds good. Okay. Yeah, But thanks have a a lot. nice day. You too. Bye. Bye. Vähänkin tsiikata ympärilleen. Kaiken maailman törpötkin ne luulee olevansa vaikka mitä. Mut ei ne oo ku hemmetimoisia sössöjä vaan. On sitä ollut enneskin nuijasotia tässä maassa. Mut olispa tää nuijalla töitä. Ja hyvä olis autokatsomon reunustalla. Eli ihan teitä ja meitä varten nuo paikat on laitettu. Lepälän urheiluautoilijat Honda Civic 62. Sitten Ja sitten mennään. Jesper Rantanen ottaa kärkipaikan. Ja Kalliokosken Niko on kakkospaikalla. Mahtaa olla Nikolla pikkusen paineita. Tiesi tasan tarkkaan, kuunteli sivukorvalla vähän kuulutusta, että mitenkäs tuossa edellislähdössä sitten Eliakselle kävi Kalliokoskelle. Ja Eliasson oli kolmas, otti A-finaalipaikan. Ja kyllä siellä nyt Elias katsoo myöskin varikolla sillä ranta, että saas nähdä sitten mitenkä Niko hoitelee näitä eväitä tässä. Saattaa olla, että pieni kuitti tulee, jos ei A-finaaliin mene, mutta se parhaiten nauraa, joka viimeiksi nauraa. Pian päästään sitten päivittämään näitä tilanteita. Tilanne on täysin auki kaikilta osin. Ja nyt tuossa kolmospaikalla Sofia Hakusessa. Siellä on 3 ristarinnan tulossa. Kärkipaikalla on Emil Westmanni. Kakkospaikalla on minun sanotaan. Ja kärkipaikka, se on Otto Sepällä. Ja kakkospaikka Kalliokosken Elias menee heittämällä ohi. järjestävä seura ja auto numero 92. 89 johdolla tullaan Kärven moottorikerven urheiluautoilijat Joni Levä Toyota Auris. Joo, suomalaisen Jere on kolmospaikalla, Toni Lähteenmäki on kakkospaikalla ja Joni Levä on ykköspaikalla tuo nelospaikalla. Ja näin liikkeellä ollaan. 3 koppula ja ensimmäisenä tulee Jere Ruotsalainen. Ja nyt lähtee sitten Kalliokoskeen mutta hei, vedetään seuraavaksi katsoa numero 23 pitkä tunti. Tekijöinä on Valvolain Oulun automaallisosakeyhtiö eli Racing Klubi ry. Tervetuloa Kupeen. Tätä kohdassa tuodaan lähteä
Kyllä, ja Tuomaala Henkeli nähdäkseni paikalla. Ja Pikkisen Nikoltakin on tullut meille postiin reaaliajassa. Laukaa moottorimiehiä edustava kuljettaja Kirkontin Jaton äänet Koskella. Tekee Semipro Ruokan 2 viime vuonna ja SM Liigan pronssia. Tekee Pohjois-Euroopan 2 ja ynnä muuta. Lukioina Keski-Suomen Lappia.